Erittäin hyvää päivää taas kaikille sen toisen puolen ruutuun. Tänään striimataan ja nauhoitetaan ja kaiken näköistä nettiautossa oltiin äsken, niin siellä oli Astraa ihan saatanasti oppeli. Kaiken näköistä oli siellä joku Mersukin varmaan. Mut joo, terve vaan, pelin nimi on Visake, tää on kuin kauhupeli. Ja tota, ihan jees. Meni luikauksella viimeksi läpi yksi korjauskehotus vasemmasta kaukovallosta. Nice. No ihan jees. Pistä new game. Visake is hard. Patience. Oh shit. Tää ei oo yhtään meidän peli, kuulkaa. Okei, katsotaan miten menee. Oli silleen. Katso lampu siinä. Tsekatkaa Twitchistä lusikka. Kyllä me ollaan semmoisen kanava kuin lusikkakanava. Niin kuin ihan pelkkä lusikka. Ei siellä, ei kuin lusikkakanava, vaan twitch.tv kautta lusikka. Kyllä nyt oli vaikeasti selitetty. Ihan jees. Nauhoitin muuten Minecraftiinkin tänne yhden jakson. Ei jumala, että oli kinkku kämmitäis. Jura saa se. Okei, nyt. Tapahtuu asioita. Nyt pitää keskittyä tähän peliin, kun piti olla niinku patience ja piti olla aivot narikas. Ei kun siis ei pitänyt, ei, siis ei aivoja, ei narikkaan. Niskat vois rusauttaa kyllä narikkaan, ihan jees. Okei, yksi panos. Kaksi panos. Kolmas panos. Harrastetaanko täällä lusikointia? Kyllä, tervetuloa vaan. Onks mun tällainen sensuurinappi? No en mä jaksa sensuroida. Okei. Nyt toimintaa tähän hommaan. Jumalauta, kyllä ois niinku maa vallattu jo tässä vaiheessa, jos tähän vauhtiin latais pyssyä. Tää nyt näyttää vähän huonolta. Situation is pretty bad right now. Russian roulette olisi ollut paremmin tähän. No siis, tämähän on mukava peli. Well, that's fucked up. Tämmösen pelin saatana valitsin tähän ihanaan pelihetkeen. Kyllä on nyt saatana hienoa. Semmoset sieltä joo. Kuinkahan paljon kaikkea niinku... Varmaan menee YouTube-bänniin, kun pistää tän nettiin. Tai YouTubeen. Okei, nyt on hiiri ja helvetin hitaa. Voiks pitää pistää nopeammalle? Controls. Sensitivity niin sootamasti lisää. Invertit on päällä. Simppeli kyllä. Pistääks simppeli ovi juttu? Back. No nyt on nopea, ihan jees. It is locked, you need karaoke room key. Well, that's nice. On kyllä vähän liian nopea nyt hiiri. Nyt tuntuu, että se vähän lagittas. Missä oli controls? Toho. Tossa on hyvä. Ovi auki, tää tullaan. Hei, mitä tapahtuu, jos mä pistän mun naamakamera ton hito ring light fuckin? Mites jos ton pistää pois? No ihan perseestä. No toi on ihan jees. Tää on joku progressiruumi.
Very nice. Romanttista. Joo. Kynttiläillallinen. Tässä on Jeesus ja Mutsi. Vissiin kai. En mä ihan varma noista tarinoista enää. Jeesus ja sen Mutsi. Interact. Candles can be placed here. Vois mä ottaa täältä candleja? No en varmaan voi, mutta käydä testaa. No eihän näitä voi ottaa. Miksi ne vois ottaa? Ne on liimattu siihen eri keepperin. Okei, tossa on candle, joo. Candles are stationary lights that can be lit with a lighter. Moving around with the candle we cause it to extinguishing. They last long time. Voin pistää mun tasku. No en mä varma. No sinne meni ihan automaattisesti ihan siistiin. Ei saatana, miksi kaikissa pelissä joku helvetin kännykkä? Eiku mikä tää on? Tää on niinku puhelin. Hello, kännykkä. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small rings. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Is everything all right? No ihan helvetin hyvin menee. You know, everything's fine. All right. Bye bye. Yes. Hang up the phone. Siellä on tää numero tossa. Mutsin jobi. Miksi toi vilkkuu? Voin mä painetaan muuta? No painetaan toi tonne. Okei, täällä on joku kirjalattia. Tää on joku out of ammo. Okei. Avautuuks nää niinku joskus kyllä? Niin mä tarvitsen oven avaimen. Puhelimet, joo. Joku ihme mummo soitteli sieltä, niin anteeksi vähän häiritsin, saatana. Onko sun kaikki hyvin? Jos on, niin ostatko vähän tämmöstä kirjaa? Okei, nyt on sanity. Standing too long in the dark, because the character sanity. Joo, no siis ihan perussetti. Jos näkyy aivot hyvin, niin sit on kaikki ihan helvetin hyvin. Aha. No sepä kiva. Paranormaali eventti. Okei, se niinku decrease mun sanity, jos tulee tommonen juttu. Cool. What the fuck is that? Niinku onks joku ovi vai mikä tää on? It's locked. You need the key with a small mirror. Okei. Okay. Pääs mä pois tätä. Ei. The temperature won't drop below 77 degrees and it's gonna be one hell of a sunny day. Get your sunscreen towels out and take your whole family to the beach. Take a day off and show your loved one how much you care about them on this wonderful day. Voisi pistää sen taskuun jotainkin. Mitä helvettiä? No, jumalauta. Ei kun tosta jysähti äsken valo, niin pistän sen sinne. Sinne meni. Ihan jees. Mitähän peleistä hommas VR:lle? Melko lyhyt, että tuot olla kaikki. No siis... Mulla on nyt hirveästi pelejä VR:lle. Tossa kun avain. Euro Truck Simulator. Joo, Half-Life Alyxi. Se pitäisi itsekin hommaa. No. Okei, no otetaan chapteri siitä. Twisted Dream. Okei, tapistoi. Okei, käytiks siihen? Kyllä, aika jees.
Pitäis kyllä ostaa rattia polkimet itekin. Tai sit pitää taas lainaa kaverit. Oh god, ei pistä valoa pois. Hetkinen. No tämähän on hyödyllinen juttu. Chapter complete. Oh fuck. Okei. Okay. Salaisuuksien tämmönen... Mikä tää on? Peili. Ahaa, no peili lähti menee. No sepä helvetin hyvä. Oliko tässä äsken tää ovi? No en mä tiedä. Guesti edes on natiivisti. Mikä tää on? Walking Dead, Saints and Sinners. Vois olla ihan kova kans. Mulla on se, mä en oo vielä kerran pelaa, mä oon asentanut sen kyllä. No niin, mikäs tää on, kyllä helvetin lamppu. Näytäis mä röytäisin äsken, on ihan hirveä sikamainen juttu. Joo, täällä on kuvia niin sootamasti. Miten tää toimii? Hetkinen. Tää kuva näyttää siltä, että mä oisin ihan niinku nähnyt jossain TV-sarjasta tän saman, mikä kertoo jostain murhajutusta jostain. En kyllä ihan varma. Saanko me valoa tänne? Saadaan me. Onks tää nyt taas peili? No eihän siellä ollut. No mutta siellä tapahtuu jotain. Se on se peili siellä ylhäällä, herra jestas! Nyt jännittää, nyt ei sootana. Ihan perseestä. Käydä katsoa. Ja nyt kun me mennään tänne, niin se peili ei oo siellä enää. Kattokaa. Testis. Oh no, your sanity is decreasing fast. Mitä mun pitää tehdä sit? Nyt turpa kiinni. Okei, nyt. Asiat tapahtuu. Joku menee siellä kullakolla. Ei jumalätä. Tää on mummo. Sepä kuulosti helvetin hyvältä. Mikäs tää on? Joku juttu. Mennäs mun kaappiin? Eiku täällä on joku valo, mennään tänne. Miks nää on niin vaikeet nää kaapit? Ei jumalauta, oliks se toinen juttu parempi? Controls. Door controls, advanced, kiitos. Joo, erittäin paljon parempi. Miks täällä on valo? Nää on ne puutsit. Okei. Okay. Ne? No ei tääkään kyllä oo kovin hyvää. Jaha. Siellä on keinu. No se on toi ullakko. Mut mitenkä mä pääsen ullakolle? Me tarvitaan joku juttu. Niin me saadaan toi tuota noin. Tässä on sukka. Olisiko täällä joku? No kun en tiedä. Ei näy mitään.
Miten tää on niin vaikea tehdä tämmöset kontrollit, joka helvetin kaappii? Pitäisikö tuohon pillereitä? Okei, okay, nää on niinku laudatumia, vai mitä ne oli? No vedetään naamariin, kun ei nyt pystynyt vissiin pistämään mihinkään. Vähän pilleriä tosta. Voinko me tiputtaa ne? Halo? Noin. Aha. Joku hetkinen. Tää on niinku valosempaa ilman valoja. Ainakin vähän silleen. Ei pääseks täät sinne ylös? Toimiks tää ovi? Kyllä. Kun täälläkin on tämmönen walking closet. Cool. Nyt hyvin hämmentynyt tästä pelistä. Joo, mistähän tänne huoneeseen tulee valot? Tosta? Kyllä. Tää on aika creepy. Moro vaan, Pro Gamer! Tää on muistaakseni aika kuumottava. No joo, vähän kuumottaa. Eli niinku erittäin vähän kyllä vielä tässä vaiheessa, kun ei niinku... Eikä tiedä, mitä pitäisi tehdä. Sarah and Dad. Spoilers. Ei vittu, mua nyt aistaa tää saatana kontrolli tossa ovessa. Niinku kumpikaan näistä on hyvä. Okei, mun pitää vaan panna... Ehkä? Panna pohjassa, ne avautuu varmaan. Okei. Tää on mageen näköinen. Siitä tehdään erittäin paljon varmaan. Spoiler alert! Tää on peli. Okei, tää on salee joku juttu. Onhan sille ei pysty tekemään mitään. Leppäkerttu. Hei, meillä on duunissa. Siellä on yksi putkimies. Niin siellä on semmonen leppäkerttuauto. Aika siisti. Okei, no se nyt on ihan turha paikka. Avoid standing in the dark too long. No okei. Mistä toi ääni kuuluu? Varmaan tuolta katolta. Kurkkumopo. Et vissiin paljon striimaa, että... No nyt en ole vähän aikaa, mutta kyllä mä niinku oon yrittänyt vähän aktivoitu striimaamisessa. Voinko mä pistää näitä niinku inventaarioita? Tähän on niinku... Oho, puppista. Left pickup, right pickup. No otetaan tohon rightiin. Meillä on niinku inventaari, mutta me ei pystytä pistämään mitään inventaaria. Varmaan jo 15 striimi täällä, mutta niinpä. Varmaan ikinä striimannut näin paljon. Pistääks toki? No niin, onko tässä joku indikaattori, että tässä niinku on joku kaasujuttu? Kaikki vaan messiä, minkä irti. Kyllä. Okei, täällä on aika saatana pimeät. Mennään tänne. Jos kohteen ei tapahdu jotain, niin ei varmaan tapahdu ikinä.
Mites pimeät täällä? No ei kovin. Voikohan näistä laatikosta oikeesti löytyy jotain? Oh god. Me oltiin kyytiläisiä. No voi, täältä löytyy. Electric symbol, joo. Se meni sinne. Lasku. Se on joku sähkökaapia vai? Milloin se uusi Resident Evil tulee? Jaa. Paha sano. Mikähän se on nimeltä edes? Okei, okay, täällä me oltiin. Tonne me halutaan. Tai mitä halutaan, mutta sinne varmaan pitää mennä. Okei. Okay. Something is happening. Let's get the fuck out of here. Oh god, what the fuck are mitä hilloa? Kello löi 12. Silloin rupesi tapahtumaan asioita. Okei, mä seuraan sua. Mihin me mennään sit? Alas? En minä näe enää. Mennään tänne, mikä on auki tää ovi. Ei tänne. Oh god, hirveä ääni kuulee. Ei jumalauta. Täällä se on. Se johdattaa meitä sinne yläkertaan, missä tapahtuu asioita. Tää on disco. Okei, Jeesus Maria. Mä käyn tää. Voi ei. Täällä on tehty asioita. Kohta tulee hyppypelästys, olkaa varmin. Pitääkö pitkää housusta kiinni? En tiedä, miksi pitää housusta pitää kiinni, mutta en mä tiedä. Okei. Okay. Ei tapahdu mitään. Miten tämä toimii? There's nothing in it. Pitäis meidän pistää tähän? Ei pidä. Nyt tippu host. Oh shit. Brutaalin näköinen selänraapu. No joo, kyllä. Tommonen ihan perus. Hei, pistää sitä liekkiä. Oh, fuck. Joo. Onks nyt liekki? On. Nice. Miksi halusimme tulla tänne? Eikö mulla olisi joku ihme avain? Mut tää on niinku sähköavain. Ei toimi siihen. Onko näissä laatikossa jotain? Nyp. Okei, erittäin cool. Toimiko apteen kommento? Ei varmaan toimi, mutta ollaan striimattu jonkun aikaa. Mitä me ollaan? 43 minuuttia. Joo, jammailee. Ai jumalauta. Ei kun meillä on nyt se koukku. Joo, me saadaan siinä nyt tää juttu täältä ylös. Käydäs kattoo sitä mummoa siellä ylhää. Eiku siis alas saadaan se juttu. Kyllä tiedät mitä mä tarkoitin. Noin, no niin mummo. We are coming. No ihana tää nyt kun on noista portas. Vois vähän pistää WD-40 siihen. No niin. Mummeli. Ei oo mummeli täällä.
Old rocking chair. Oho. Oli jännä. Sun and tea. Ei toimi. Pitäis meidän tonne mennä? Tai sit se on meidän niinku semmonen pakoreitti. Tutkitaan tän yläkertaa vähän se. Your lighter. No hyvä, et kerroit. Ja miksi on tossa aha. Ei se ei mene enää kiinni. There's no need to keep it. Ah, mitä fuckia nyt tapahtuu? Se on näkymätön toisen puolelle. Mitä vittu? Ahaa. Se oli tommonen. Oh shit. No, miten tää tiputti asioita? Tosta. Sinne meni. En mä ois halunnutkaan sitä. Mikä toi on? No, kynttilöitä. Perkele, kun on pimeetä. Ei ois mun ottaa semmonen kynttilän mukaan. Vieläks... Ei kun ne olis saatanan kaukana, en mäkskään hake. Jos polttopuit. Hypätään tänne rotkoon. Se on varmaan semmonen mesta, mihin pitää mennä. Tossa joku siisti taulu. Okei. Täällä me ollaan. Viis, nolla, ehkä kolme. Viis, nolla. Ja sitä rataa. Sen kynttilän kanssa semmoista, okei. Pitää nyt kiristää housa. key items. Mistäs toi tasku? Pistää se soimaan. Dolores' symptoms are aggravating. Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. I don't know what to do anymore. It feels like the treatments are only making things worse. Today she told me she often hears her own voice whispering a sequence of five numbers through the baby monitor. She said it's the key to her inner house. Cool. What does that even mean? What am I supposed to do? Viis nolla. Ja 7-3. Mikä on sen keskimmäinen numero? Onko se 5-0-3-7-3? En mä tiedä. Okei. Se vissi jäi sinne se. Ei kun saatiin takaisin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Music symbol. No aika jänniä nää kuvat tässä niinku. Ihan kivoi. Okei, mulla ei oo avainta. Are we stuck here? Tässä nyt on jonkunnäköinen putsle-juttu kyllä jossain. Onks tos joku juttu? Ei oo. Something is missing. Tuolla on slipper. Tossa seinässä tärkeä juttu. Okei. Okay. You found a slipper. On slipperis jotain. Ah! No ku... Pitäisikö tässä niinku olla jotain semmosia vihjeitä tossa? Tuolla näkyy mitä se pitäisi olla, mutta tuolla ei näy mitään. Onko tässä joku henkilö? Ei oo.
Ei oo. Ei oo. No voi Jeesus. It went broken. It went broken. Just sille. Okei, ovi on nyt auki. Täällä on jotain. Täällä ei oo mitään. Ei saatana, on tossa joku mummo. Mennään kattoo. Avoid standing in the dark too long. No kun sinne pitäis mennä, mut kun on pimeet kun persees. Mä menen takas tänne. No en varmaan mene. No mennään tänne. Sitä mavasikäri persensä niinku vanhoin kuin hyvin aikoin. Missähän mä menen? No me ollaan tää. No olipa jännää. Pimeet oli ja sit mummo vaan naureskeli. Mistä valot päälle? Mistähän toi oli tullut toi mavasikäri perseeseen? Se tuli joskus tuhansia vuosia sitten. The neighbors. Okei, okay, eikö tuolla on käyty? Mission completed. Nothing indicates which key unlocks it. Täällä ei ollut mitään vissiin semmoista fiksua. Eli mä niinku missannut jotain ihan täysin. Hirvistävä pehmolelui. Pistäs toi sytkäkin. Okei. Tässä on verilammikko. Meidän pitää varmaan seuraa sitä. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ihan kiva. Noni, täältä me tullaan. Opikin. Onks tää? Ihan niin kuin kuulisin kahdet tommoset askeleet. Mut ei saa haittaa. Miksi mä enää liikun nopein? Tässä on joku suoli. Siitäpä tuli huoli. Joku mummo äsken kuoli. Tuli nyt polveeni nuoli. Voi perse, mikä helvetti tää on. Katsotaan. Hah? Suolee pitkin perseeseen. Tätä sinne päin. Save point. Pääsimme tänne. Miksi tää vaihtaa käsi? Riimistriimi. Kyllä. Ah, tää on sale joku semmonen paikka, mihin pitää mennä piiloon, kun joku mummo tulee. Tai joku ukko. Mut ei se haittaa. Ei jumas, se meni tosta läpi. Kunnon taikuri. Mitä helvettiä? Oh shit. The House of Mirrors. Somehow it won't light up. Vähän niinku Hannu kertoo, mut seurataan suolta. Jep. Ihan suolesta. Okei, mikä tässä homman nimi? Piiri pieni pyörii. Ei tuo näky joku. Jumalata. Se meni toiseen piiloon. Kuku. Jos tässä kohtauksessa ei niinku hyppää tuottu joku tommonen mummo tohon meidän naamalle, kun me ihmetellään tässä näin, niin missed opportunity.
No, onks tää nyt enää ketään? Onhan täällä joku riippuu katos. Nonni. Tuleeks VOD YouTube? Kyllä vissi ehkä. Tulee varmaan bändit, mutta ei varmaan haeta. Joo. Mitäs sitten? Kuku, kuku. No, tutkitaan lisää näitä. Tuolla. Ei juma. Tuleeks kuset housu? Ei, kun mä kävin kuselle ennen kuin meni, rupesin striimaan, niin ei tuu vielä. Valu jo lahkeesta, kyllä. Hello? Ihan kauas tästä pääsee. No ei kovin kauas. Ei jumala, se hävisi sieltä. Nyt on jännää. Ei saatana. Herran jumala. Joo. Mitä mä missaan? Ei ku tähän aukes. Jee, mä läätän, kun tuli aika Jeesus ääni. Too spooky for me, kyllä. Mennään tonne. Nice. Siihen on varmaan hyvä jättää tää episode, kuule tää video tähän näin, mutta jatketaan striimiä vielä vähän kyllä. Mut pistää katsoa tälleen hienosti, ettei tarvi editoida. Okei, hei, nähdään seuraavassa jaksossa, jos semmonen tulee joskus, mutta tulee varmaan ehkä huomenna tänään, ehkä ensi viikolla. Mut ei mitään, nähdään mo!